Kastelujärjestelmän rakentaminen leikkokukkaviljelmälle. Tässä ohjeessa kuvataan tihkukastelujärjestelmän rakentaminen noin 2 aarin kokoiselle leikkokukkaviljelmälle Järvenkylä Oyn tarvikkeilla. Esimerkkiviljelmällä kastelujärjestelmä toimii 3 eri tavalla: painovoimaisesti, sähköisen uppopumpun avulla ja polttomoottoripumpulla rannasta. Kasteluvesi otetaan viljelmän omasta rannasta, jonne etäisyys on noin 70 metriä. Vesi pumpataan rannasta polttomoottoripumpulla vesisäiliöihin. Viljelmällä on 8 noin 1,2 × 10 metrin kokoista kukkapenkkiä. Aloita kastelujärjestelmän suunnittelu selvittämällä, mistä kasteluvesi tulee. Suunnittele järjestelmän vedentulon ja korkeuserojen mukaan. Sijoita vedentulo mahdollisuuksien mukaan viljelmän korkeimmalle kohdalle. Tämä on erityisen tärkeää painovoimaisessa kastelussa. Suunnittele tämän jälkeen kastelulinjat kukkapenkkien sijainnin ja rakenteen mukaisesti. Videon esimerkkiviljelmän kaltaisen kastelujärjestelmän rakentamiseen tarvitset seuraavat tarvikkeet. Tässä esimerkissä käytettiin 2 kunnostettua IPC-konttia, joista toinen sijoitettiin toisen päälle. Uppopumpun, lamellisuodattimen, paineen alentimen, päävesilinjan eli runkoputken, erilaisia puserrusliittimiä, päätetulpat, tihkuletkua, tihkuletkujen hanat, tihkuletkujen päätetulpat, satulaliittimet tihkukasteluletkujen hanoille, reitystyökalun, putkileikkurit, momenttiavaimen ja teflonteippiä. Kasteluvesi tuodaan rannasta viljelmälle litteää siirtovesiletkua pitkin. Letku liitetään runkolinjaan tai vesisäiliöihin käyttötavan mukaan. Vesisäiliöinä käytetään IPC-kontteja, jotka pinotaan päällekkäin. Ylemmästä säiliöstä vesi johdetaan painovoimaisesti kastelujärjestelmään. Alemmasta säiliöstä vesi johdetaan sähköisellä uppopumpulla. Tee ensin uppopumpulle läpivienti alempaan säiliöön. Kiinnitä pumppu köydellä säiliön kehikkoon, ettei se lepää säiliön pohjalla. Kytke pumppu verkkovirtaan valmistajan ohjeiden mukaisesti. Pumppu on varustettu pintakytkimellä, joka käynnistää ja pysäyttää pumpun automaattisesti vedenpinnan mukaan. Rakenna ensin kastelujärjestelmän runkolinja, jota pitkin vesi johdetaan tihkukasteluletkuihin. Aseta runkoputki maahan suoraksi ja leikkaa se sopivan pituiseksi putkileikkureilla. Liitä runkoputken osat puserrusliittimillä toisiinsa. Asenna puserrusliittimiin kuuluvat tiivisteosat ja O-renkaat huolellisesti. Tiivistä kierreliitokset teflonteipillä. Jätä runkolinjojen päätetulpat tässä vaiheessa vielä asentamatta, jotta runkolinja voidaan myöhemmin huuhdella. Esimerkkiviljelmällä kuhunkin noin 1,2 metriä leveään kukkapenkkiin asennetaan 3 tihkuletkua noin 30 cm välein. Aseta O-rengas satulaliittimen yläosaan varmistaaksesi tiiviin liitoksen. Yhdistä satulaliittimen ylä- ja alaosa toisinsa muttereilla. Kiristä osat yhteen momenttiavainta käyttäen. Varmista, että satulaliittimet asennetaan kohti suoraan kukkapenkkeihin nähden ja keskenään samansuuntaisesti. Reitä sitten päälinja porakoneella. Huuhtele runkolinja ennen tihkuletkujen lopullista käyttöä, jotta porauksesta syntyneet muovinpalat poistuvat. Asenna sitten hana, lamellisuodatin ja paineen alennin veden tuloon. Varmista, että paineen alennin asennetaan oikein päin siten, että nuolen osoittama virtaussuunta vastaa veden kulkusuuntaa. Asenna paineen alentimen jälkeen runkoputkeen sisäkierreyhdistäjä runkoputken liittämistä varten. Liitä hana, lamellisuodatin ja paineen alennin runkolinjaan. Huuhtele runkolinja runsaalla vedellä ja tarkista samalla kaikki puserrusliitokset. Seuraavaksi leikataan tihkuletkurullasta tarvittava määrä letkuja kuhunkin kukkapenkkiin. Letkurullaa pyöritetään apuna käyttäen harjanvartta ja kottikärryä, jotta letkua saadaan kätevästi vedettyä. Viedään tihkuletkut kukkapenkin päihin asti. Jokaisen satulaliittimen liitetään oma tihkukasteluhana. Tiivistetään hanojen kierrekohdat teflonteipillä ennen liittämistä. Asenna tihkuletkuihin päätetulpat. Kiinnitä tulppa vetämällä ensin vihreä lukitusosa letkun ympärille ja vetämällä tulppaa ulospäin, kunnes se lukittuu paikalleen. Testaa järjestelmä käynnistämällä kastelu. Tarkista, että vesi tihkuu tasaisesti koko letkun pituudelta. Varmista, ettei puserrusliitoksissa tai muissa liitoksissa ole vuotoja.
Tässä vielä muutamia käytännön vinkkejä kastelujärjestelmään liittyen. Kastele kerralla riittävän pitkään ja harvemmin, jotta kasvien juuristo kehittyy syvälle. Kiinnitä letkut maahan kiinnityspiikeillä. Peitä vesisäiliöt, erityisesti vaaleat IBC-kontit. Puhdista lamellisuodatin säännöllisesti. Tyhjennä letkut vedestä ennen pakkasia tai kerää ne talvisäilytykseen.